Tervetuloa kanavalle. Ja mulla on vieraana näin vuoden viimeisessä tämmöisessä koostejutussa niin Petteri Kallonen. Ja Petterin kanssa aloiteltiin tammikuussa tänä vuonna näitä videoita kautta podcasteja. Niin Petteri, minkälaisin fiiliksin tämä vuosi? Sulla oli jo oma video aikaisemmin. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Joo, siis mä tosiaan tein nyt vähän aikaisemmin, tai no siis aikaisemmin laitoin omasta vuodestani pienen elokuvaomaisen videon tupeen, mutta ihan hyvä vuosi ollut. Mä tosiaan aloitin vähän aikaisemmin tekemään näitä videoita kuin Esko, että mä tulin niin kuin, me tehtiin niitä ihan ensimmäisiä videoita, mitä Eskolle tuli, niin se oli sun kertaisin tammikuun lopulla, ne oli niitä sun ekoja, että mä olin vissiin kuukausi aikaisemmin jo aloittanut. Hyvä vuosi ollut, on tyytyväinen todellakin ja ylittänyt aika lailla kaikki odotukset, varsinkaan kun niitä odotuksia ei juuri ollut yhtään. Sama mulla vielä vähemmän, ja Skypellä aloitettiin, ja se oli aika kammottavaa, kun meillä ei kummallakaan, tai ainakaan mulla ei ollut minkäänlaista editointiohjelmaa, ja se oli semmoista odottelua ja ihmettelyä ja mikrofonin painellusta ja muuta, ja sitten niitä ei editoitu ollenkaan, että oli se aika, ja kuvan laatukin oli aika kammottava. Niin, ja se on aika legendaarinen meidän, tai sinun ensimmäinen videosi, missä mä olen koronassa vielä kaiken lisäksi. Ai niin, se oli tai vielä, just loppunut joo, periaatteessa. Joo, siis kyllä, se oli näitä aikoja juuri. Hei, kuule, millainen niinku, pähkinänkuoressa, niinku, millainen on niinku, vuosi ollut sulla, mitä tulee tähän YouTubeen, että lyhyesti, että ootko tyytyväinen, mitä odotuksia sulla oli ja onko ylittynyt jotain, kerro vapaasti. Joo, siis ihan, mä oon täysin hämmentynyt, ihan siis kertakaikkisen hämmentynyt, kun alkuvuodesta mulla oli muutama tilaa ja tietenkään kun ei ollut kanavaa ja sitten mulla oli jossain vaiheessa siinä kevään kuluessa tuonne kesään mennessä 40 tilaajaa ja sitten se tuossa lokakuussa näiden Sanna-Marin videoiden jälkeen räjähti tuonne yli 100 ja nyt mennään lähelle 200, 185 taitaa olla tilaajaa, että en mä olisi kuvitellut ollenkaan tämän tapaista mitään. Mitä, niin kun tiedät, että me ollaan yhdessä aika paljon tehty videoita, varsinkin sun kanavalle, muutama mullekin, niin ihan niin kuin mielipiteinen kysymys, että olisiko susta ollut yksin tähän niin kuin YouTube-juttuun, vai tarvitsitko sä niin kuin semmoisen pienen partnerin, tiedätkö, että niin kuin tälleen nyt kiutellaan? Sanotaan näin, että jos mä olisin lähtenyt yksin ihan nollasta, siis onhan mä tehnyt Taekwondo-video joskus 7 vuotta sitten, ja ne oli aika hyviä, mutta niissä mä en itse kommentoinut mitään, että sanoisin, että jos mä olisin lähtenyt yksin, niin niistä olisi tullut tylsempiä paljon, koska sä olet niin kuin inspiroinut mua eteenpäin siinä tekemisessä, ja se oli se niin kuin se tärkein pointti. Niin, ja siis varmasti, kun sanot, että jos mä oon inspiroinut sua, niin myös sä oot varmasti inspiroinut monia muita, koska jotkut katsoo aina sitä ikäkorttia. No joo, siis joo. Mä oon saanut ihan kivoja kommentteja siitä, että tämmönen mitä se nyt entisen mummon sanoi, niin melkein 90, käyn kohta 90, eli toki olen siis vähän päälle 70, mutta vanhan mummon sanoi näin, niin joo, tämä on hämmentänyt joitakin, että miten oppii ja osaa tällaisia juttuja, mutta pitää mielen virkeänä, että täytellä sudokuita, kun opettelee uusia tämmöisiä tietokoneohjelmia, niin kuin nyt sitten, mistä mentiin Skypen kautta Zoomiin ja sieltä kautta Resolveen ja Canvaan ja Canva Prohon ja nyt vielä OBS-ohjelma, niin on siinä ollut pikkusen pohtimista. Joo, ja kyllä mun on pakko myös kiittää sua siinä mielessä just, että mä oon oppinut sulta, jos ei ainakaan jotain, niin ainakin yhden uuden asian, ja se on se, että en mä kanavasta tiennyt yhtään mitään. Katsotaan niitä mun vanhoja podcasteja, toisin me tehtiin silloin videoita sun kanssa, mutta silloin mähän taisin ekan kerran kysyä, että miten tonne taustalle saa, kun sellainen mustat palkit, miten sinne saa jotain eloa, koska ne Zoom tekee niistä mustia. Ja sit sä mun mielestä niin kun sait niin kun aikaa, että tiedostat, että okei, että se on tuolla niin kun kanavan kautta tehdään näin poispäin ja näin poispäin. Niin sitä kautta mä sitten taas niin kun oppisin sen, ja se sai niin kun aika paljon piristää videoita. Voi harmi, kun me ei tajuttu sitä aikaisemmin, koska siitä tuli monta hyvää jaksoa tehty, missä se näyttää vähän niin kun rumalta periaatteessa. Niin kun. Mut sit taas, ei saa miettiä noin. Se oli silloin, ja
siinä menee semmoinen storyline. Juuri näin. Tämähän oli hassu juttu silloin joskus ehkä toukokuun kieppeillä suunnilleen, niin mä läksin hakemaan YouTubesta, että kuka on tehnyt Resolvella tai jollain muulla ohjelmalla tehnyt semmoinen, että poistetaan mustat palkit, että remove black bars. Ja sellaista ei ollut olemassa missään, joten mä tein loppujen lopuksi itse sinne semmoisen vähän kökön ohjelma tai sen pätkän, koska kukaan muu ei ollut tehnyt, kaikki oli jotain ihan muuta siihen liittyvää, mutta ei tätä. Hei, mikä Esko on, jos nyt pitää valita joku, nosta joku ylös, tämän vuoden aikana tai vajan vuoden aikana, kun sä oot näitä videoita tehnyt, minkä sä nostat omasta kirjastosta semmoiseksi videoksi, mikä on ollut niin kuin sulle paras tai merkittävin? No kyllä se tietysti on se eka Sanna-Marin video niistä bileistä. Se on, huitelee tuolla 6500 katsojan kieppeillä. Mutta oliko siinä joku erityismerkitys vai onko se vaan se katsojaluku? No siinä oli erityismerkitys se, että siitä lähti niin kuin tämmöinen poliittisten juttujen niin kuin pasmat tai semmoinen niin kuin poliittisten videoiden podcastien sarja lähti niin kuin parhaiten liikkeelle. Toki mä olin aikaisemminkin tehnyt niitä, mutta silloin se niin kuin aukesi. Ja sitten oli nämä mitä sun kanssa tehtiin, sun ja mun kanavalle, nämä Suomi-Tanska, ja mä voin Joo. siitä pätkän pistää tänne. Siis niin sehän oli, eihän, mä muistan ihan ikuisesti, mitä se meni, että lisättiin Suomi-Tanska, ei mitään odotuksia, mutta se, mitä pelin sisällä tapahtui, niin varmasti vaikutti siihen, että minkä takia sitä videota haettiin paljon ja katsottiin, mutta mä muistan ikuisesti, kun mä aamulla herään sängystä, mitä hemmettiä, 10 000 katselua kertaa niin kuin tullut yön aikana, että jahas, että mikä homman nimi. Joo, se oli aika mielenkiintoista. Just sama juttu, mullakin tuli joku semmoinen 1500 katsojaa tuli johonkin näistä jalkapallojutuista, mutta se hassuista tässä oli se, että kun mä joskus olen katsonut jotain Twitter-julkaisua joltakin julkiselta ja katsonut, kun niitä tykkäyksiä sataa online. Ja se tuntuu niin kummalliselta, kun ne niin kuin tulee ja tulee. Ja nyt sitten mä loppujen lopuksi rupesin näkemään omissa videoissani samanlaista, että näytti niin kuin suoraan siitä, että nyt katso yksi ja nyt katso kaksi ja nyt tuli 10 katsojaa ja koko ajan. Ja se tuntui ihan kummalliselta. Joo, siis tässä ollaan kehitetty molemmat tosi paljon ja Esko ottaa mua kovaa vauhtia kiinni tupessa. Niin, mä pistän tähän pari tilastoa siitä syystä, en kehuskellaskeni itseäni, koska suuri kiitos kuuluu sulle tietysti, mutta toi Social Blade-kanava, josta kuka voi, mä paan linkin tänne, niin voi käydä kurkkaamassa kenen tahansa video- tai YouTube-materiaalista, missä mennään. Ja tällä hetkellä Social Play näyttää mulle hurjia lukuja. Mä olen asettanut tämän vuoden tavoitteeksi 200 tilaajaa ja sitten sen jälkeen mä teen seuraavan tavoitteen, milloin tulee 500. Mutta Social Play näyttää niin järisyttäviä lukuja, että mä en uskalla niitä ihan ääneen sanoa, mutta laitan tähän pienen linkin kyllä. Tai siis kuvan siitä, mitä se tällä hetkellä näyttää. Voit ohessa, jos jaksat, niin laittaa samalla. Mun mä itse asiassa just menin katsomaan kanssa mun omaa Social Playdiin, niin on se niin kuin sinänsä sitten, että mistä me aikoinaan lähdettiin. Niin... Joo, kyllä. Joo, se tota... Ne, Nori, jos yhteys vähän pätki, voi olla, että mä en tiedä, onko paras yhteys tällä hetkellä. Joo, se huomautti mulle siitä, että yhteys pätkii Petterillä, mutta ei se mitään, että kyllä me varmaan tästä kuvasta selvää saadaan ja näistä äänestä saadaan selvää, että nämä on tämmöisiä taloyhtiöiden nämä yhteydet, mutta oikeasti niin mä laitan Petterin kanavan myöskin tähän, eli se tulee kohta tohon noin vaikkapa, niin buff vaan, joo, näin ja vielä loppukysymys niin. Sulle, Juu. Ja mäkin voin vaikka vastaa sitten sen jälkeen, mutta annetaan sun isännän vastaa eka. Mitä tavoitteita, odotuksia, toiveita tulevalle vuodelle YouTube-uran hommissa? No totta kai nyt mä toivon, että se Social Bladen ennustama juttu tuossa loppuvuodesta, se tonnin rikkimeno, niin se on se ehkä tärkein tavoite tietyllä tavalla. Ensi vuoden, ei tämän vuoden vielä. Elokuun loppuun ensi vuoden, no. Siis nythän ollaan niin lähellä, ja osa katselee tätä vuonna 2022, niin
niin tota, siihen sitten se tonnin rajan rikkoutuminen. Social Blade näyttää muistaakseni tällä hetkellä jonnekin elokuun lopuun, syyskuun, kieppeille sitä tonnin rikkimenoa, ja tota, mä en siihen ihan usko vielä, mutta tota, voin, jos Social Blade näin sanoo, niin täytyy ainakin vähän aikaa uskoa, ja tota, tavoite voi olla se ehkä. Kyllä, mut ei. Niin. Niin, kerro vaan. Ei, ihan nopeasti ajattelin sanoa, että todella vaikea muuta kuin sanoa, että toivottavasti, jos se sulle tarjoaa tonni, niin menee ensi vuoden loppuun rikki, niin kai mullakin sitten on pakko mennä. Joo. Mennään samoilla. Itse asiassa, jos mä en ihan väärin muista, niin sulla olisi kuukautta paria aikaisemmin se tonnin rikkimeno. Mutta kyllä mä luulen, koska sulla on nyt jo se 420 pitkästi ylitettynä, niin sä saat sen. Nopeasti sanon, 28. elokuuta pitäisi mennä tonni rikki. Okei, selvä, joo. Ja sitten siellä on se tietysti semmoinen mukava rajapyykki, on se, sulla taitaa 100 000 katsomiskertaa olla takana, ja mulla on tulolla. Se on tosi lähellä, se alkaa olla todella lähellä, että se, niin kuin, se alkaa olla kohti, että sitten vaan pitää vielä, niin kuin, kun puhutaan näistä mainostamisista ja kaupallistamisesta, mitä tulee YouTubeen, niin se 100 tonniahan on se, mikä sun pitää saada, se alkaa olla itse asiassa aika lähellä mulla, mutta sitten se, että se 1000 tilaajaa, se pitää vielä saada. Niin, tai oikeastaan kaupallistamisessa on nämä kaksi ehtoa, että 1000 tilaajaa ja 4000 katselutuntia. Niin. Se pitää niin, olla niin. Täynnä, joo. Ja sehän tulee sieltä tietysti katselumäärien mukana väkisinkin. Mutta hei, tota, pankaa kommenttia tänne alle, ja jos te ette pääse kommentoimaan, niin kirjautukaa, tehkää oma semmoinen salanimi joku, ja käykää kommentoimassa, ja käykää myöskin Petterin kanavalla, ja saa sitten esittää toiveita, ja myöskin jos pistät alapeukun tälle videolle, niin kommentoi sitäkin, että miksi. Ja kanavia molempia tilauksiin, ja katsotaan taas, mitä kehitetään tässä seuraavaksi. Kiitoksia kaikille. Hyvä, morjens. Ja moi. Are you listening? Damn. Yet for all lang syne.